It's all about humanity. Ihmisille tulee välillä semmosia kummallisia mielihaluja. Esimerkiksi laittaa dieselmoottori tommoseen vanhaan volkkariin. Ja sitten se mieli muuttuu. Ja siinä käy niin, että tulee ostettua kaiken näköisiä turhuuksia. Eli mä nyt on ihan tämmönen. Se on Vento. Joo, mä ostin auton. Tai mitä siitä on jäljellä. Lähinnä tuon takia. Ja tän kanssa nyt kävi niin, että mulla ei riitä aika, eikä kiinnostus, eikä raha, eikä mikään muukaan tehdä tämän vuoden puolella tätä loppuun, koska tää pitäisi muutos katsastaa. Niin mä päätin fiksuna poikana, että mä ostan tämmösen romun, missä on 1 ruisku bensakone. Tää menee tonne. Niistä ei tarvi muutos katsastaa. Koska niin, ruiskun saa asentaa ilman muutoskatsastusta. Tai no, moottori jos vaihtaa, niin pitäisi varmaan kertoa, mutta jos ei kerro kenellekään, niin kukaan ei myöskään tajua sitä, koska se näyttää samalta kuin tuolla nurkassa. Oi kun meni lähelle, mitä vittua. Tuolla nurkassa, niin joo. Eli mä rupeen purkaan tästä nyt sähköjä. Ja varmaan otan jarrutehostimen talteen ja mitä täällä nyt kaikkea. Täällä oli jotakin rareja juttuja täällä sisällä. Ei nyt rareja, mutta mitä mä haluan säilyttää. Tää on tämmöstä romua täynnä ja tää haisee tosi pahalle. Niin mä puran täältä kaikki mitä mä tarvii. Pistän paaliin koko paska. Vaikka on aika hyvä peltinen sinällään. Nyt ostetaan tommonen korjauspala näköjään johonkin muuhun käyttöön, mutta kontin luukku on tosi siisti. Tarviiks joku kontin luukkuun lähtee vaikka 20 € tai kaljalaatikko. Ei joku ihan pikkusen kukkaa tuossa alareunassa. Joo, mä rupeen purkamaan ja oon tyytyväinen elämäni taas vähän aikaa. Joo, täältä purettiin syyläriä pois ja varalle ja otin tuon ruiskuhuvikseen irti, kun kumilaippa näkyy olevan ihan vitun paskana. Ja sitten mä purin tätä moottorin johtosarjaa ja vähän kaiken näköisiä pieniä kilkkeitä. Etuumpiot on purettu, ne myytiin pois jo ja varmaan jarrupääsylinterin voisi ottaa tosta jarrutehostajan kanssa ja sittenhän täällä ei oikeastaan ole muuta kuin voisi nostaa moottorin pois. Nyt mä rupeen tätä sisustaa kahtomaan täältä mitä täällä on ja mitä mä säilytän ja mitä mä heitän pois ja niin edespäin. Joutaa tämmönenkin paaliin kohta. Jos joku tarvii ovia tämmöisestä, niin nämä on aika hyvät tosiaan. Nyt alkaa tämän kauhistuksen purku täältä pois. Pääsee. Tuonnehan on hyvin tilaa. Tää on harvinainen näkyy, kun mä en tee tällä kertaa jotakin, kun täällä muut touhua, mutta älä oo minäkin tässä tehnyt, älkää nyt tuomitko mua ihan täysin. Missä se on täällä? Tää on 17. Niin, mutta se ei Niin. Mä tarvitsen varmaan otsua. Valo.
Miksi teit sen? Se on käytännössä irti. Voi kun kevenee keula paljon, kun nostetaan tämmönen painava möhkö pois. Sammuta otsavalossa. Tuommoinen jumittaa tuommoinen kiinni. Myös pakkasesta pitäisi leivää. Joo. Oppa! Olisiko käsijarru päälle mitään? Se on päällä. Sitten vielä ulos. Ottiko se kiinni tuohon jarrupääksi? Se on muuten varmaan Sitten pakoputki varmaan. Niin no joo, sekin voisi olla. Missä sä oot niinku mukavassa kiinni? Vähän pämmään pitää mennä. Kappas mä tuun. Ohjastamaan. Joo, se on niinku tossa noin. Niin tuo laitarikin on kyllä entinen, että sitä ei tarvii säädä. Ei sitä tarvii säädä. Kuinka Olisiko puupalikka tuohon rintaan? Joku olet tullut lehmä. No niin. No niin. Miten sä osaat tulla paikalle? Saatan putkin jälkeen. Sä olet jumalauta mennyt sinne. Saanko sä mennä vaan? Ei kukaan mitään. Nähtä se putki vittu. Tervetuloa se älä töitä. Nyt mahtuu sulle. Se on ihan sitten lasketaan saakas. Tai nyt pitää dieselimoottorissa vähän piian johonkin. Mä otan laatikon tässä. Aikin niin on. Nyt mä juon kaljaa ja syön paniinin. Lisää rommia. En mä ota rommia.
Kato, kun joku ammattimies on täällä hitsannut EGR:n tukkoon. Kato, se on taas tämän näköinen tämä konehuone. Siitä puuttuu jotakin. Hyvin oleellinen asia. No. Huomenna sitten uusi moottori tähän vai? Se kuuluu sit sinne väliin. Niin sieltä jää välistä jotain osia, mutta mä veikkaan, että se ei tarvii niitä. Kyllä se ilmoittaa sitten, jos se tarvii. Meidän saa tommonen putken tosta ventusta tähän vai? Osaa ainakin varmaan. Tai nyt vaikka vähän pakko ottaa. Niin, ja katsotaan nyt minkälaisia pakoputkia siihen virittelee. Pystiputki pellistä läpi. Niin. Sitten traktoriläppä siihen. No niin, nyt pitää ruokaa. Yes. Niin paino lähtee pois. Pistä vaikka joku jousi sitten tohon eturenkaan eteen. Sitten kun tässä jumpataan, niin se jausi lähtee tonne. Onks mulla sorkkarauta? Missä se on jossain? Se on siinä. Otapas sinä tuo, kun sä oot hyvä kameraukko. Joo, laske vähän alaspäin. Se on silleen, että sillä ei mitään tuntoa. Niin, että silleen varovasti. Se on vähän semmonen astetta äkkiä pikaisempi. Kaveri. Onks tää kuuluu? Ai niin. Onpas kuinka johtaa vähän. Laske vaikka ihan siitä. Täällä on nyt dieselin vauhtipyörä ja asetelma ja joku kytkilevy. En tiedä toimiiko se, mutta sen näkee sitten. Onko se keskellä? On se hyvin pitkällä. Seuraavaksi laitetaan toi. Missä se on? Tuolla. Toi. Dieselin luota on paikallaan. Mitäs työ teette tai mitä? Se jakopää tehdään seuraavaksi ja kutsua, että tulkaa teille. jotakin tämmöstä. Saatana. Mä vaihoin tuohon uuden vesipumpun ja jakohihnan ja... Mitäs tässä? Nostetaan seuraavaksi tuonne se räjäytystyömaalle. No vittu pussi. Se oli hyvä, kun sieltä lekurissa pääsin lähtemään niin tunaltia. Mä en saa ikään ja mä en saa 3 päivää lähteä töihin. Mä huomaan siinä kavereja ja sitten kavereja missä hyvin voi tulla sillä. Kotiin ja sitten seurataan töihin. Mä olisin sama pakkana tullut lähtistä. Näitä aineita ei niin kipeästi kyllä lähdä. Ei välttämättä meitä. Päästään Laurin kanssa lähtöön, mutta täytyy nostaa se auto sitten koneelle. Konepäin. Stoi. Kato. Stoi. Otetaanko halaa? Pitäisikö se konepelti vaan irrottaa? Liikaa vaan. Tuli tuo dieselikin tälleen näin, miksei tääkin menisi tonne. Se vähän liikaa siellä. On pikkasen. Voin mä tätä pitää tässä näin. Jos se vähän pyöräyttää, niin kauan. Vielä. Elää enempää. Osuu tuohon kukkoon. Ottaa vähän tosta tuo kannakkeen. Ottaa tuo putki tuolla kiinni. Joo, vesi sinne. Ahdistaa se pakoputki itsestään siihen.
Kaasuti ottaa kiinni. Oho, no niin. No nyt katsottu moottorin kannakkeella. Pitääköhän se laskee nyt silleen, että se tulee niinku ton kannakkeen päältä tuonne rysähtää alas. Kuti. Katsotaanko? Voi jumalista. Mites tuo kytki? No. Olisi tietysti voinut olla laittamatta vielä ton muovin tähän päälle. No en tiedä, katsotaan. Saa se pois siitä, jos Näkyy tää plastikkaa. Joo, nyt ollaan ainakin lähellä menossa. Tuolla. Se on aika hyvin siellä. Mihin sitä ottaa nyt kiinni? Mikä siellä kampaa? Mikä siellä ottaa nyt vastaan? Ei periaatteessa... Katsopas se vetoakseli sieltä. Ei ota vastaan. Ei oo. Mitäs vittu? No, lasketaan alas. Se on hyvä. Oho, nosta se meni väärälle kohdalle tuohon. Joku nyt hankaa vastaan, kun tää ei halua mennä tuohon Onko kummiin. tää... Se on tää täällä. Se pitäis saada nyt se vaihteensiirtäjäsysteemi sieltä niinku tänne. Älä revi, kun se on jarru putkissa. Ettei ne mene poikki, ei tarvii niitä uusia. Niin joo, mä muuten taittelin sitä jarruputkea vähän silleen, että se tulee niinku... Vittu sitä. No. Varovasti. Oota, tuo laatikko jää tuonne. Ei se mitään, no tää vaan ne. Jos tän sais täältä nyt niinku... Täältä välistä. En mä muistele, mä laitoin tän tänne tänne. On varmaan kuuluu mennä ylälle. Joo. Viimeksi oli hyvä, kun näin Virolla oli, niin siellä oli tiski silleen tälleen. Tässä meillä on vähän uutuuksia, tulkaa maistamaan. Montako kertaa? Arvi kun oli aalto, niin vittu kuin 2. Mitenkäs mä oon laittanut tänne? Oi vittu, kun meni niistä apanalle. Niin. Onko siellä enemmän tilaa? Joo. Ja siihen ei ole naapuria. Okei. Näin, nyt se on tossa päällä ja painetaan vähän tuolla. Kokeillaanko nyt? Kyllä nyt uudestaan. Joo. Kuti. Aha. Saa kuti. Siis mä sanoin, että jos haluat liepeeltä pois, helvetin 20, Mitäs tuo? Sehän meni suurin piirtein kohdalle No sitä ja... voi taputella varmaan. Täällä on vetoakseli vähän huonossa asennossa. nuorempi, koska ollut poika. Ne ajaa ihan milloin vaan. Pystyykö sitä keventää yhtään sitä moottoria, se vaan huonossa. Me unohdettiin nostaa ylös. Ja toiselta puolta kanssa. Toisella puolella ei ole mitään väliä. Se vaan tää puoli. Perkkele meinas ihan tossa räpy. Vittu räjäytystyö. Tuossa. Sait sä sen? Ei. Vähän sännyt rupeesti. No niin. Nosta se ihan siitä laipasta yli asti. Joo, se on nyt... Mä pidän sitä ylällä tässä. Älä jätä kättä sit sinne väliin. Mä otan varovasti. Se hetki mä vähän painatan koneita tonne. Laske vaan taas. Joo, kun mä varovasti. Tuo istuu tonne suurin piirtein ja
Tää istuu. Se on aika liikki. Tää ei ihan tainnut osua tää ruuvireikä kohdallaan tossa. Eikö niin, sulla oli se patentti? Eikö se oli... Se oli vaan suoraan puutti, mutta se oli liian pitkä, niin se oli iso. Niin, sulla oli se patentti siinä, joo. No mutta se on nyt siellä. Periaatteessa sitä voidaan ihan vähän keventää vielä. Onko se kannattimien päällä? On. Onko se siellä koneen kannakkeen päällä? On. Mä vaan, että tää on kato löysällä tää koneen kannake, että mä saan pyöritettyä sitä. Sitä pitäis kevennä ihan vähän se. Tämä on hyvä auto. Eipä ollut. Joo, ensin se päiväajo silleen se sinne. Eikö niin, joo. Laskepa siitä vaan alas, mä katoin vaan väärin. Lasken. Mä löydän sen kohaan täältä taas. Joo, sillä vähän lisää niin. Sitten se rupes kuuntelemaan, että vittu tää ei käy kyllä kaikilla enää niin. No se on hyvin lähellä. Sillä että voidaan pistää sinne. 12 kiloa painetta, niin 308 ja 6 ei mitään. Kun toinen tuli vähän peliin, kun kierroksia oli 2 tonnia. No niin, meillä on moottori. No vittu, joku huku maksoi 2600 € läpinähosta Volvosta, mistä voi ottaa suuttimet ihan solkenaan. Nyt mä otan Tää kaikkea muutakin siinä. Monsterin voimalla uuteen päivään. Joo, täällä nyt on tämä paikallaan. Eli siinä on nyt 1,8 litrainen ruiskumoottori, missä on turbodieselin vaihelaatikko. Ja välissä on turbodieselin vauhtipyörä ja kytkin asetelma. Ja kytkinlevy on 2-litrasesta bensakoneesta. Semmonen sekaisikio. Kai se toimii ehkä. Jos ei toimi, niin sit vaihdetaan kytkin vielä dieselin kytkimeen, mutta... Joo. Sit mä otan täältä seuraavaksi bensatanki irti ja... Ei tässä varmaan muuta sitten tästä autosta tarvii enää. Nämä renkaat otan vanteet talteen, nämä on hienot alkuperäiset peltivanteet. Joo. No niin, mä purin... Nyt mulla on pähkintä suussa. Joo, bensatankin purin tuolta ventosta vielä ja... bensalinjat ja... Joo, eiköhän tää episodi ollut tässä. Me seuraavaksi ruvetaan sitten tilaamaan vähän huolto-osia ja... Vaihdetaan tuo bensatankki tonne ja... Nyt pitäis varmaan tuolle sisustalle tehdä jotakin, kun se on tommonen rytöläjä ja... Taka-akseli vaihtaa ja onhan siinä vittu kaiken näköistä. Katsotaan vähän seuraavalla kerralla mitä tapahtuu.